Vaikka se kello on vielä paljon jotenkin se oli ainakin siinä, niin
kiva fiakai. C'era tutto tranne corvine e corvinone. Era tagliato. Täällä on ihan järkeä vetää.
tietoisuudessa tilaa. To the swords of a soldier. I know the clubs are weapons of war. I know the diamonds money for this heart. Cause it's not the shape of my heart.